Moi, mun nimi on Jesse ja mä opiskelen tällä hetkellä rahoitusta Lontoossa. Se syy, miksi mä halusin Britanniaa opiskelemaan, oli just se kansainvälisyys ja myöskin se rahoitussektorin presenssi, mitä siellä Lontoossa on. Ja mä koin, että mä tuun saamaan niin paljon enemmän siitä tutkinnosta, kun mä teen sen ulkomailla. Ja mä opiskelen semmoisessa koulussa kuin Base Business School. Sen nimi muuttui noin 2 vuotta sitten ja se oli Cass Business School. Mutta kuitenkin on siis hyvä business-koulu Lontoon keskustassa ja mä päädyin sinne, koska niiden tarjoamat rahoituksen tutkinnot oli mun mieleen. Hakuvaiheessa mä kuitenkin huomasin, että se hakeminen on aika hankalaa ja myöskin pitkä prosessi ja mulla meni tosi paljon aikaa asioiden selvittämiseen, koska kukaan ei osannut auttaa mua täällä Suomessa. Ja tämän takia mä halusinkin perustaa UniAdvisorin, jonka tavoitteena on auttaa Britanniaan pyrkiviä suomalaisia opiskelijoita heidän hakuprosessissa ihan alusta loppuun asti. Ja jos sä oot miettinyt, että sä hakisit Britanniaan, niin oo ihmeessä matalalla kynnyksellä yhteydessä, niin mä kyllä osaan auttaa sua siinä.